syksyllä päästy hyvin vauhtiin. Ihan moni varmaan teistä tietääkin, että me ei olla suinkaan täällä tänään yksin esiintymässä. Vaan meillä on hyvin erikoisia, erityisiä vieraita. Hyvät naiset ja herrat, toivotetaan tervetulleeksi Mikkelin Jukureiden liigajoukkueen lavalle. Saatiin näin komea mieskuoro meille tänne, niin saadaan myös komea ja hyvä laulusolisti Mikkelin Jukureista maalivahti Juhana Aho.